Sisarukset Marika ja Ville asuivat kaupungissa isän ja äidin kanssa. Joulu oli tulossa. Tavallisesti he viettivät sen maalla mummolassa, jonne tulivat kaikki serkut ja muut sukulaiset. Tänä jouluna se ei kuitenkaan onnistunut, sillä mummi oli sairastunut ja oli nyt sairaalassa. Pappa tulisikin heille jouluksi. Ville oli koulussa ekalla luokalla ja eräänä päivänä hän koulusta tullessaan mietti kovasti joulua. Sano Pekka, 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 Pekka. Sano Pekka, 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 Pekka. Hei hei! No hei! Niinen hanska reputtelee keskellä. Hyvin mulla meni koulussa, jos sitä halusitte tietää. Hyvä, hieno homma. Tuonne Marika, tänne mulla on vähän asiaa. Mulla on pienen pojan päällä aivan sekas. No. Tää joulun aika sellaista, että ei oikein ymmärrä. Mikä nyt? Mä oon nyt vähän tuumannut tätä joulua. Mitä tää sitten oikein vietetään, että tuo vanha isäntä on noita jouluvaloja nyt 2 viikkoa tuossa ruuvannut ja ei tuosta pöytäliinakaan tuosta enää suoremmaksi kuin ruuvetta. Tää on tällaista ihme hössöttämistä nykyään meillä. Niin, ja meillä koulussa harjoitellaan vähän joulujuhlaan tonttunäytelmiä ja kyllä me vähän lauletaan enkeleistä ja Jeesuksesta ja Jumala siihen varmaan jotenkin voisi liittyä, mutta ei nuo kyllä siitä Jumalasta ja Jeesuksesta jouluna meille. No Tai ainakaan se ei tunnu tärkeänä. No ei oo kyllä muistanut mainita. No ei. Kukaan meille sitä voisi kertoa sitä joulusta, että mikä se niinku oikein on. Niin. Hei, huomenna tuo pappa. Niin, eikö me kysytä siltä? Se on vähän vanhempikin, niin se voisi varmaan tietää. No mutta eikö se nyt ole niin vanha höppänä jo, ettei se nyt enää mistään mitään tiedä? No onhan se, mutta vois ainakin kysyä. Joo, ei se nyt mitään maksakaan. Kysytähän sillä. Joo. Seuraavana päivänä tuli pappa ja lapset lähtivät häntä vastaan asemalle. Kotona alkoi siivoaminen. Mattoja tampattiin, lattioita puunattiin, huonekaluja siirreltiin paikasta toiseen. Ruokia valmisteltiin ja vanhemmat olivat salamyhkäisiä kuiskaillessaan lasten lahjoista. Siis toisin sanoen, joulumylläkkä oli valmis. No niin, me mennään sitä pappaa kattelemaan. Hei hei. Hei hei. Puput ja pipo päähän. Tää on kylmä. Minähän se pappa oikein luuhaa, kun ei sitä näy. Aivan noussuttaa Revaniemen Iklahan ja tiedä yhtään mistä sen saa sitten taas katteen. Ai Ville ja Monika, terve! Hyvää joulua teille! Kiva nähdä teitä! Onpa mahtava juttu! Kiva nähdä teitä! Joo! Osas Teuvalle! Joo, kyllä se tuli hienosti. Kyllä. Katso, Manakki on täällä hereillä. Tervetuloa! Hyvää joulua! Joo, ja hyvää joulua! Ronikin miniäkin täällä. Hyvää joulua! Oi, että mä istahdan tuohon lavittalle. Vaan vähän noita vaatteita syrjään. Ville, autatko vähän? Joo, älä nyt ikene. Ei mitään hätiä ole meillä, joo. Huhhuh. Minulla oli pitkä matka. Huhhuh. Oi. Onko siinä hyvä? On tämä hyvä paikka on. Oi. Kyllä teillä on hieno. Sitten jouluaattona lasten kuusta koristellessa he päättivät aloittaa kyselyn. Mitä? Kysy sä, kun sä oot iso. Kuule pappa, No? me ollaan tuon Villen kanssa mietitty tuosta joulusta. No? Että miksi sitä oikein vietetään? No kuule. Nyt miehet äkkiä saunaan, että kertaa kaikki. No? No, kiire on nyt. No mikä No Marika tulee auttaa äitiä vähän tänne. No saunaan. No saunaan pitää mennä. Pääsekö? Viittikö vähän ottaa? Kiitos. Mennään saunaan. Niin, joo, kiitos. Vanhemmat olivat laatineet niin tiukan aikataulun, ettei siitä kärsinyt poiketa.
mutta saunassa Ville päätti ottaa asian esille. No, että mulla on mahtava sauna. Katsotaan kuinka tuo vaarin nahka vielä kestää löylyä. Eikä tämä löylyä. Joo. Oi, pistelee korvia. Tule Ville, hyvä. Mennään lauteelle, Ville. Kuule Ville, kuinka sun on mennyt siellä koulussa, kun sä oot kyllä ensimmäisen luokan käynyt, niin miten sä oot selvinnyt? No koulu on mennyt aivan kivasti, että mä valitaan jo hyvää luokkaa ja kimoja kaveria ja Joo. ei oo mitään pahaa sanottavaa. No, kuinka ootko pelannut kiekkoa vielä? No kyllä kuule Vantaimeri lähtee äkäseen. Hieno homma, mahtava juttu. Heitäkää ne löylyä, että vanhaa elämää. Oi. Kyllä pappa tuli ryppyyseksi. Ai että kyllä polttaa. Ei kuule pappa, mulla olisi sitä kysyttävää. Mulla on tuon Marikan kanssa tuumattu tuossa, että minkä takia tätä joulua oikein vietetään? No kuule, se on... Ville, sampoota nyt hiuksia ja pese tuo töyttöhyppä tuosta keskeltä oikein kunnolla ja korvantaa. Meillä on taas linnasampo. Kysele siinä nyt sitten. Kuule, kyllä pestään hyväksi ja mennään tupaan, jos siellä katsotaan. Nyt alkaa vanhalta tulla loppumaan. Ei oikein ottaa jo kumppua. Ottaa mun. Mä meen jo. Ei panne kuinka perättäistä kun keittiä. Kovat oli löylyt. Hyvä. Saanko tulla heti syömään? Syömällä? Joo, nyt syödään. Täällä on mahtavat joulurut. Minä otan tosta. Kaikkia heille. Otan yhden selppien, tässä jos ei yhtään niinku haittaa, niin Ei häitte. saadaan panna mansahtiin ja keistuu. Saunan jälkeen asetuttiin ruokapöytään. Pappa otti raamatun ja luki siitä vanhan hyvän tavan mukaan Luukkaan evankeliumista kuvauksen Jeesuksen syntymästä. Hei, rakkaat. Nyt ennen kuin syömäni, mä luen tästä tämän jouluevankeliumin, niin kuin aina on ollut tapana, kun oltiin meillä vielä. Niin. Kuunnelkaapa tarkkaan nyt tätä. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Ja tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juureaan, Raavidin kaupunkiin, jonka nimi oli Betlehem. Kun hän oli Raavidin sukua ja huonetta verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan, esikoisensa, ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeheen, koska niillä ei ollut tilaa siellä majatalossa. Ja sillä seurulla oli paimenia kerralla vartiomassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli. Ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyi mahtavasti, valtavasti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Ristus Herra, Raavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimes makaamas. Ja yhtäkkiä oli enkelien kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä. Ja tietysti ylistivät Herraa ja sanovat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, jota kohtaa se on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenteluota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt katsomaan Betlehemin sitä lasta, mikä on syntynyt. Ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhta ja löysivät Maria ja Joosefin ja lapsen, joka makasi siellä seimessä. Ja kun he tämän näkivät, ilmoittivat sen sanan, jonka olivat puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat,
ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkisteli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittää ja ylistää Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet sen mukaan, mitä heille oli puhuttu. Aamen. Nyt syödään. Nyt lasten mieltä oikein poltti uteliaisuus. Sitä vielä lisäsi se, että Marika näki, kuinka papan poskipäitä alkoi ja suuri kyynelkarpalo vieri pitkin ryppyisiä poskia. Ei kuule pappa, jos kerkiät tuolta sun tunteen purskahdukselta, niin kerro nyt meille oikein minkä tähden tuota joulua vietetään. No pappa. Ville, nyt syödään, kun tuota äiti on valmistanut ruoan ja jähtyä. Sillä oli tosi kova vaivaa nähdä, jos tulee surulliseksi, jos tää kerkee jähtyä. Selvä. Tämä on sitä meidän äitien tekemää lanttulaatikkoa, nimittäin Saarioiselta. Ai. No se on silakkalaatikko, otapas Ville sitä ja Marikalle maksalaatikkoa. Marika Kinkkua vain otetaan. Ja rosollia vähän. Hyvä koulu. Ja loiskii tuo silakat tuossa. Sulla on hyvää ruokaa teillä laitettu. Täällä on kyllä mahtavat on elämät kerran. On sulla loistava. On mulla loistava. Kuule pappa, kun No? mä pidän kanssa sitä joulua. Marika, ei puhuta ruokasuus nyt. Ei ainakaan jouluna. No. Se ei kuulu hyvin tapoihin. Ja teekö mitä? Mä oon joulupukkin kanssa sopinut niin, että se on 6 meillä. Puhutaan Marika sitten myöhemmin. Ruoto. Se on ruoto. Vähän pois se. Kyllä hyvä on. Kyllä on Minja tehnyt niin hyvät savuskat. Kiitos. Hoijaa. Lapset söivät, kiittivät ja livahtivat Marikan huoneeseen. Kiitos. Hyvä. Sopiiko munkin mennä vähän istuskelemaan ja sanaa katselemaan? Kiitos. Kyllä oli hyvät ruuat. Oli hyvät kyllä ruuat. Varmasti ne laaditteet kaat. Tämä justiin muka sivistynyt perhe. Puhutaan päälle eikä anneta kysyä. Tässä on jotenkin hämärä. Se meidän kysymyksiin ei vastata ja meitä ei ensinnäkään kuunnella. No se. Kuule Ville, nyt tehdään niin, että me ei avata paketin pakettia ennen kuin me saadaan tietää se syy, että miksi joulua oikein vietetään. Hei, ethän se vain niinku yritä mua juksata. No en, vaikka mieli vähän tekisikin, mutta ei kun nyt tehdään näin. Ei aukaasta. Ei aukaasta. Kättä päällä. Kyllä. Sovittu. Selvä. Ja sitten tuli pukki. Kuulkaa lapset, mitä tuosta kuuluu ääni. Mikähän se siellä tulee? Kop, sisällä tervetuloa. Iltaa, lapsia. Voi. Terveisiä korvatunturilta. Kiitos. Onko koulu mennyt hyvin? Joo kyllä. No kuinka Ville? Onko koulu mennyt hyvin? En mä tiedä. Voi. Kyllä Ville täällä on. Pukilla on täällä pakettia kuule sullekin, että jaetaanko täältä kaikki? Joo, siihen. Laitetaanko tällä lailla, niin lapset näkee paremmin lukia. Tontut jäi rekeen tuonne. Mikä tontut? Sä oot naapurin Pekka! Ville, sä näet aivan omia. Joo, mun pitää mennä korvatunturille nyt, että hyvää joulua. Näkemiin. Sano Pirkolle terveisiä! Hyvää joulua. Tavallisesti lapset olivat repineet lahjakääröt auki heti, mutta nyt he pinosivat lahjat sivuun. Isä ja äiti vilkuilivat lapsia ja huomasit, että jotain on tekeillä. Miksei te avaa lahjoja ollenkaan? No sen takia, kun te ette vastaa meidän kysymykseen. Tässäkin on kallis autorata varmaan, mikä on ostettu. No mistä sä sen tiedät, jos on pukki tuossa? No mä näin sen kirjeen, mitä sä toivoo pukilta. Ja Marikallekin tässä joku parpi vai mikä tää?
kirja se näyttää olevan. Joo. Hyvät Me halutaan tietää, että miksi sitä joulua vietetään. Niin, hyvät ruuat ja kalliit, lähettäkää salaa niitä. Koittakaa nyt katsoa. Minä voisin teille kyllä kertoa. No, tästä joulusta ja Jeesuksesta, minkä takia sitä joulua vietetään. Mä oon kyllä, vaikka en mäkään nyt hyvä siinä ole, mutta kun me ton äidimamman kanssa tuolla sairaalassa, kun se nyt on, niin on siellä kohdattu vähän Jeesusta. Niin mä oon siellä vähän oppinut tuntemaan sitä paremmin. Tätä joulua nähkääs, tätähän vietetään niinku Jeesuksen syntymäjuhlana. Jeesus syntyi tänne maailmaan äitistänsä Mariasta ihmiseksi. Ja tykkäis niin, että se haluaisi johdattaa meidät kaikki sinne Jumalan työ. Ymmärrättekö, minkä takia tätä joulua vietämme? No, miksi meidän sitten pitää syödä tuolla joulupöydässä niin aivan, että napa paukkuu ja henkselit soi? No, katoppa Marika, se on sellainen ihmisten tekemä sellainen, miten mä nyt sanoisin, sellainen tapa, että joulun kunniaksi pitää laittaa pöytä niin, että ei tahdo kestää kaikenmoista ylensyömistä. Eihän se nyt mitään terveellistä ole, niin kuin ei muutenkaan ole se ylensyöminen terveellistä. Ihan turhaa se on. No, sitten näistä lahajoista, kun sitten se joulupukki tuo meille lahajoja ja sitten me petytään, kun saadaan jotenkin pehmoosia pakettia. Tääkin on varmaan joku villahousut taas. Joo. Mutta sitten on kuitenkin sellaisiakin, jotka ei saa niitä lahajoja ollenkaan. Hyvä kysymys, Ville. Katsopas, kun tää Jeesushan on sellainen Jumalan antama lahja meille tänne. Eikä se ole mikään tällainen, mikä lie sukkapaketti, vaan se on niinku paljon suurempi lahja. Me saadaan, niinku, kun me annetaan elämämme sille Jeesukselle, niin me saadaan elämämme niinku uusi alku. Me saamme rauhaa ja kaikkea hyvyyttä ja kaikkia, ja siihen ei tarvitse koskaan näistä pettyä. Siihen jos antaa niinku Jeesuksella elämänsä ja näin. Kun niinku näihin lahjoihin ja joskus vähän ruokaakin joutuu pettymään. Näitä lahjojahan on ruvettu niinku antamaan sen takia, kun me ihmiset ei osata esittää niinku toisillemme sellaista niinku rakkautta ja hyvyyttä, ymmärrättekö? Niin, sen takia me olemme ruvettu antamaan näitä lahjoja, että me sillä niinku saataisiin se, niinku, se korvattua se, että me ei niinku nähdä sitä rakkautta toinen toistamme kohtaan. Mutta, katsopas, kun on ihmisiä, jotka ei saa lahjoja, eikä pysty antamaan lahjoja, ymmärrättekö? Niin siinä on sellainen juttu, että tämä Jeesushan ei ole mikään tällainen materiaali, eikä mikään tällainen tavara, vaan se on paljon suurempi. Ja sen takia meidän pitäisi tässä joulussa aina ymmärtää tämä joulun tarkoitus ja tärkeys. Ymmärrättekö, mitä se tarkoittaa? Me pitäisi oppia rakastamaan toinen toistamme ja sitten meidän pitäisi tietää, mikä on joulun tarkoitus. Se on Jeesuksen syntymäjuhla. Ymmärrätkö? Joo. Aina meidän pitää sitten sitä joulua viettää, että se olisi niinku se oikea joulu. No. Se on sellainen juttu, että meidän pitäisi kaikkien antaa niinku elämämme tälle Jeesukselle. Se olisi kaikkein paras juttu. Annettaisiin kaikki elämämme tälle Jeesukselle ja lähdettäisiin viettämään tätä joulua. Eihän näiskään nyt mitään vikaa ole näissä hyvissä ruuissa, mitä Minja on tehnyt. Nämähän oli hienoja. Lahjakin ei niissä mitään pahaa ole. Mutta kun me pakkaamme unohtamaan sen kaikkein tärkeimmän asian, sen Jeesuksen. Ja se olisi meille tärkeintä. Että kun me annettaisiin elämämme Jeesukselle, niin sen jälkeen niin tässä saataisiin viettää kunnon joulu. Joo, ymmärrätte. Voitaisiko tehdä sillä viisiin, että pantaisiin nyt kädet oikein ristiin. Ja rukoiltaisiin, että saataisiin viettää sellainen kunnon joulu. Kävisikö teille niin? Ja vanhalle parille kanssa. Hyvä. No niin, pannaan kädet. Nyt lyhytään sellainen lyhyt rukous tässä, että
Kiitos Jeesus, että sä synnyit tänne meidän keskellemme ja me saadaan tässä, Herra, antaa jokainen elämämme sulle. Ja me saadaan sitä myöten, Herra, sellainen kunnon joulu viettää ja sellainen rauhallinen joulu kaikkien näiden lahjojen ja syömisten keskellä. Me halutaan, Herra, muistaa siitä, että Herra, sinä olet kaikkien voittaja ja sä oot se joulun tärkein sanoma. Jää siunaa meitä jokaista. Aamen. Nyt lapset olivat saaneet vastauksen. He riensivät innolla lahjapakettien luo ja pian koko lattia peittyi käärepapereista ja romuista. Lapset iloitsivat uusista leluista ja peleistä, mutta vielä suuremman ilon aiheutti se, että he nyt tiesivät joulun todellisen merkityksen. Oi, katso mitä leluja. Hei, ennen kuin revitte ne loppuun, niin voitaisko vielä tässä niin tämän joulun kunniaksi laulaa yksi laulu vähän niin kuin yhdessä? Joo, ihan tähän loppuun. Lauletaan tähän sellainen laulu yhdessä. Ai. Pääsee ylös. Joo. Otapa se opekirjakin. No ei. No joo. Tulepas Ville sinäkin laulamaan tänne vähän meidän. Nyt joululaulut kaikuu yössä taas, ja kynttilät ne loistaa valoaan. On aika rakkauden, se täyttää jokaisen. Oi jospa aina joulun aika ois, voit joulun elää joka päivä vaan. Ja parhaat luotes tulet tuntemaan, jos vain joulun lapsi saa sydämessäs asustaa, niin silloin joulu